Kurat, nyt on pirullista asiaa. Jokunen vuosi sitten Helsingin Sanomat järjesti lukijakyselyn virolaiselle sopivasta haukkuma-nimestä. Toimituksella oli useita ehdotuksia ja yksi niistä oli kuratit. Ja sillä oli oma selityksensäkin. Sanottiin, että se on vanha virolaisen merimiehen lempinimi. Hän on Kihnujon, juuri sellainen kuraatimeremies, jota tässä varmaan ajateltiin. Kurat on Viron yleisin kirosana, mutta se ei ole vain kiroamista. Se toimii niin sanotusti laajalla skaalalla, myös siellä ytyä vaativassa äärimmäisessä päässä. Mutta korrektissa kielessä jopa se lähestyy sanaa väka, joka on tällainen vahvistussana. Väka hea, väka halp, hyvin hyvä, hyvin paha. Parempi on sanoa sillain, tuntuvampi on sanoa kurati hea, kurati halp. Tämä on genetiivin muoto sanasta kurat, eli on pirun hyvä tai pirun huono. No, Suomessa yleensäkin vastaava sana näissä on yleensä piru näissä erilaisissa lauseen parsissa ja myös tällaisessa pikkukirouksessa piru vie, kurat vottaks. Mutta kurat setatea, no piru sitä tietää. Mis kurat se on? Mikä piru tuo on? Tämän tapaista voi hyvinkin kuvitella, että laivoilla, jossa kansallisuudet kohtaavat tai jopa merimieskirkon lauteella kuratit ovat lentäneet. Viron kielessä tosiaan puhutaan, että puheenparissa nämä kuratit lentävät. Helsingin Sanomien tästä ehdotuksesta syntyi pieni skandaali. Julkisen sanan neuvosto totesi, että lehden toimitus oli hiukan erehtynyt tässä harkinnassaan. Mielestäni tuo kuratit oli kuitenkin näistä ehdotuksista sieltä mukavimmasta päästä, koska siinä oli oletettava kulttuuriyhteys. Kurat on hyvin virolainen sana. Meillä ei ole sitä sanaa, eikä noilla naapurimaillakaan. Sanotaanpa näin, että haarapääsku on Viron kansallislintu, ruiskukka on Viron kansalliskukka. No, näitä lentää ja kasvaa naapurimaissa, mutta kuratit lentävät vain virolaisten puheenparressa. Siinä mielessä kyllä kurat-sanasta Viron tunnistaa, eikö vain? Eikö ole?